Hei, täällä Vantaan Martin Laaksossa Jyväskylässä. Herrat esiintyjät Timo ja Matias, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Vantaa on odottanut teitä jo viime vuodesta. Näin kävi kauhean kaukana tuosta Helsingistä. Kaikki on selvinnyt hengissä sieltä viime vuodesta, milloin teidän piti tulla. Ja Timo on tuossa aikaisemmassa jutussa kerrankin, että oli aika pätevä syy jättää tulematta. Mutta nyt ollaan täällä, niin minkälaista settiä on yleisöllä luvassa odottaa? Tulee tietysti teidän omaa tuotantoa, mutta... Siellä on, siellä on omia biisejä ja sitten muiden keksimiä biisejä kanssa. Että se on niin kuin joko 50-50 omia biisejä ja sitten 50% hyviä biisejä. Niin. Niin se on lakea. Mutta on se tietysti, että jos me ei soitettaisi yhtään Stratovariusta, niin se olisi vähän niin kuin erikoista, että me oltaisiin pelkästään cover-yhtiötä näiltä. Mutta me yritetään tavallaan tässä taas sekin, että niin kuin, ei me voi olettaa, että meistä puolet yleisistä tietäisi meidän tuotannosta. Ehkä jengiin kuuluu ne pari biisiä, mutta sitten että soitetaan kuitenkin muidenkin biisiä, että vähän tartuntapintaa enemmän. Kyllä, kyllä. Eli Holy Diver saatetaan kuulla myös. Joo, se on ollut. Se on just niitä, mitä kaikki leirinuotiokitaristit haluaa soittaa heti ensimmäisenä akustisesti. Joo. No, mä oon aina miettinyt, se on yksi semmonen biisi, mitä ei koskaan pitäisi akustisesti soittaa, mutta silti me sitä soitetaan. No, siellä on moni muukin semmonen, että ei niitä pitäisi soittaa. Niin. Silti me vedetään. Et se on tietysti ne on vähän valikoitunut. Sitten tietenkin, että mitä kaikkia biisiä ei tietenkään välttämättä pystykään soittaa yhdellä kitaralla. Mutta se on tietysti, mikä on sille mulla mukava laulaa. Semmosia bändejä, joita mä oon niinku kuunnellut nuorena, kun on päättänyt ruveta laulaa. Tai heavyä ruvennut kuuntelemaan ylipäätänsä. Ja sitten kiva huomata, että ei Matias nyt vastaankaan hirveästi ole laittanut, vaikka niitä soitetaan. Niin. No ei, niin. Jos se on settilistassa, niin sitten se soitetaan. No. Onks Matiakselle yhtään biisiä, niin saat sen. Tää täytyy ottaa. Ei mä oikeastaan. Kato, kun mä oon tullut tähän mukaan vähän sen takia nyt, kun toi liimatainen on ollut niin kiireinen. Niin, käytännössähän se on sillä, että Timo teki siis se Janin kanssa paljon muuta kuin keikkoja. Niin se settilista on vähän niin kuin niiltä jäänyt. Ei me olla oikeastaan silleen niin kuin uusia biisejä katsottu juurikaan niin kuin niiden biisien päälle, mitä ne on. Hyvin samalla kaavallahan me mennään. Se ei ole sellaista raskasta, minkä sä kokisit erityisen kivana akustisena vetää. No ei, no kyllä mä oon yrittänyt vähän ehdotella, että voisiko ottaa jotain pari uutta rallia, saisi vähän enemmän. Tai olisi vähän enemmän varpaillaan tuossa keikalla, vähän saisi niinku vaihtuvuutta, mutta siis en mä niinku mainaa sitä. Mutta yksi tärkeä pointti on se, että tämä Janin kanssa ei ole soitettu, niin on siis Matiaksen Stratolissa vaikka Unbreakable-biisi. Niin se on totta, joo. Se on mitä me ollaan soittu, se toimii hyvin akustisesti. Okay. Ja sitten se on niin tällä hetkellä meidän striimatuin biisi. Sitten kun siinä meni 15 miljoonaa. Sitten kun nämä kaikki Hunting Highload Black Diamond, niin ne on julkaistu sillä, kun ei ollut minkäänlaista sosiaalista mediaa tai minkälaisia striimauspalveluita. Ja ne on aika paljon perässä sen suhteen. Se on kiva huomata, että on niin bändissä säveltäjä, joka pystyy tekemään meille hittibiisiä myös tälle nykykokoonpanolle. Ettei tarvitse pelkästään niitä vanhoja soita. Joo. Se on hyvä merkki, että jengi tykkää myös uutista. Niin. Tän ylinkaarta jatkaa. Kyllä. Missä päätös kevään aikana ei nyt sitten käymään vielä Vantaan sisällä? No siis meillä on nämä muutama duuka. Mitä meillä on? Varkaus ja Lohjelma. Iisalmi täällä justiin. Joo. Sitten eka bändikeikka on Ruotsissa itse asiassa Westerosissa joku Hard Rock Festival tai joku tämmönen. Me ollaan siellä sen päivän pääbändi. Toukokuun alussa se oli. Kiva päästä Ruotsiin pitkästä aikaa. Meillä on kuitenkin ruotsalainen kosketus. Niin just. Se on hyvä käydä siellä. Kotikenttä etu. Kielellisesti kuka on viessä ja sitten jäljittää. Se vie meitä kielellisesti ja mielellisesti ihan tarpeeksi. No, se on parempi, että se vie kuin ne ruotsinpää. Niin no, välillä se. No en tiedä. Okei, mutta että uutta matskua keräilette sitten ja jossain vaiheessa sitten. Kyllä. Niin kuin pitkäsoittakin on. Juu. Meillä on ihan hyvä vaihe tuossa sävellyksessä. Mä luulen, että me saadaan ihan kohta kuule biisit kasaan ja sitten aletaan mennä treenikselle. No, ei ainakaan ennen kesää, se nyt on selvä. Ei ennen kesää, vaikka me nyt mentä studioon, niin ei se tulisi ole valmis ennen kesää mitenkään. Että se syksyllä varmaan se menee se julkaisu vähän niin kuin aikaisin. Niin.
hyvällä se kyllä loppusyksy tai sitten ensi vuoden alkuun. Mutta se on, niin kuin Matias sanoi, nyt meillä on niinku on jo biisejä, mutta nyt me tehdään vielä lisää biisejä ja sitten me valitaan niistä ne paremmin. Mutta tää on, siinäkin mielessä meillä on erilainen sävellysprosessi ollut, että me ei ole koskaan tämän bändin historiassa sävelletty yhdessä. Siis silloin me ollaan edes kaksi jätkää samassa huoneessa tekemässä yhteistä biisejä. Ennen teki entinen kitaristi kaikki. Kaikki ja sitten selkeä, että Matias on tullut bändiin. Matias oli omat biisejä, Jens omat ja sitten minä omat. Sit Matias on toki ollut sitten lopulta niitä sovittamassa ja tuottamassa ja näin. Mutta että nyt me kokeiltiin sellaista, että Matias, Jens ja minä kokeillaan ihan niin kuin aloittaa nollasta, tyhjä pöytä ja katsotaan mitä tulee. Se on toiminut yllättävän hyvin. Okei. Se on sisäpiirikielä ihan mielenkiintoista. Joo, mun mielestä tulokset on ollut tosi hyviä. Nyt yritetään tehdä tää levy nyt sillä metodilla nyt loppuun. Ja sitten katsotaan mitä jos tän jälkeen tekee sitten vielä lisää. Sitten se näkee sen itse sen lopputuloksen kanssa parhaiten niin, sitten kun sä oot saanut sen valmiiksi. Kyllä, Sitten voi taas palata siihen vanhaan nysvelmiseen, jos niin, tuntuu. Niin, sä siellä sun vessassa vaan tekemässä. Mä mulla on tämmönen biisi, ei sulla ole. Onks tota levyn pituudella tänä päivänä mitään merkitystä? Ei oo mitään, ei oo mitään. Ei. Se on miten itse sitten ei. Haluaa. Mä näkisin sen sillä lailla, että siis se kaikkein niin kuin tärkeintä on vaan niin kuin hyvät biisit, koska anyway, hyvin isoin kuluttajakunta on semmosia, että ne kuuntelee vain yksittäisiä biisejä. Ja kaikki menee nykyään playlistien kautta, joku jensä just Spotify-playlisti tai mitä nyt näitä on, YouTube-playlistit tai tämmöistä. Että sinne valikoituu sitten se yksi tai kaksi biisiä niin kuin per levy, tiedät sä. Sitten tietenkin nuo sitten niin kuin isot niin kuin fanit, ne ostaa sitten koko levy ja niin kuin kuuntelee, mutta siis se on niin kuin ihan, niin kuin ihan faktaa, niin kuin voi näyttää numeroita, että ei kukaan enää oikeastaan kuuntele silleen niin kuin levyjä. Tasaisesti. Niin, että se on se niin kuin se komppaa aina se yksi, kaksi biisiä silleen. Niin. Niin kuin ylitse muiden. Bändejäkin on niin paljon, että on kaikki kuunnella yksi. Niin, no nykypäivänä vielä, kun niitä julkaisuja tulee niin kuin aivan perkeleesti per päivä. Että siellä tulee niin kuin tuhansia levyjä saattaa tulla per päivä tuonne niin kuin eetteriin. Että millä sä löydät sen niin kuin hyvän matskun sitten, että se on aika iso ongelma. Miten on niin kuin levymyynnillisesti, niin katsotaan vaikka viimeistä albumia, mitkä maat on ollut parhaita, Etelä-Amerikan maat. Itse asiassa mä en ole nähnyt mitään lukuja. En mäkään nyt ulkomuista mitään niin kuin määriä, missä niitä on myyty, mutta jos niin kuin vaikka Facebookista katsoo sitä niin kuin maakohtaista fanimäärää, niin Suomi on suhteellisesti iso, mutta sitten meillä on ihan selkeästi iso Meksiko. Meksiko. Sitten on niin kuin, Santiago ja São Paulo. Joo, Etelä-Amerikka, niin siellä on kyllä. Niin, sitten tulee perässä niin kuin muut Suomi ja ehkä joku Espanja plus sitten Japani ja näin. Joo, okay. Mutta Etelä-Amerikka on selkeästi meidän suurin markkina ollut jo pitkään. Joo, täytyy se kielihomma hoitaa. Okei, kiitoksia ja hyvää iltaa. Hyvää keikkaa. Kiitos.